vetämässä hilloviivoja nokkaan. Asiat lähtee käsistä ja sitten se on jossain vaiheessa pakko lopettaa. Niin on se sitten viinajuonti tai huulirasvan käyttö, aivan sama. Viimeisimpänä minun piti lopettaa sokerin käyttö, koska se lähti lapaasta. Me ollaan nyt sokerilatossa. Näkisitpä minkälainen me on silloin, kun me on syönyt litran jäätelöä. Mutta sokerilatossa, tai siis lisättyä sokeria me välttelen. Mutta minä olen huomannut, että ei sitä nyt joka paikkaan tarvitse lisätä, että ihan hyvin mennä ilmankin joku perkeen. Me on useamman kerran pettänyt paussia ja sitten me ratkesi. Se oli semmonen, että otin pari saunakonvehtia liikaa, niin saman tien ränni päälle. Ihan täysin kiinni ja kaos meni pullaan ja volttasit saatan Arnold Sidonitsia ja ihan niinku havahdut siihen, kun oot jossain yökerhon vessassa vetämässä hilloviivoja nokkaan. Oot lihonut 10 kiloa ja 17 reikää hampaaseen ja velkaa monta sattaa euroa, koska huomasit, että Urjalan makkeistukusta saa tilattua Klarnalla karkkia. Ja sitten porukka tulee sanoa sille, että no korvaa se jollain terveellisellä. Vaikka pakastetut viinirypälet, ne on tosi hyviä. No ei oo, se on ihanko karkkia. No ei ole ihanko karkkia. Sama kuin sanoisit jollekin, jonka Kanarian lento on peruttu, että tuossa on sulle bussilippu Piippolaan.